Jodi, se on hip hei taas jälleen kerran vaihteeksi. Affenta tultiin kokeilemaan ja laitetaan tuossa pientä arvontaa, sikäli mikäli sitä affenta tulee. Ja kokeillaan tuosta nyt jasuukkoa. Noilla väreillä on kuulema, tulee näkyykö. On tullut nyt affenta, niin kokeillaan eka tuotano. On kuulema hyvä. Tuo on se harrin väri. Mut joo, laitetaan siiman päähän ja ruvetaan kokeilemaan, että palataan tovin päästä. No niin, ja vettä sataa. Vesisateellahan se kalaa syö. Niinpä vissi. Mun piti eilen jo tulla kokeilemaan. Ja tulinkin tänne näin ikkäästi, mutta, kun mulla oli tämä avvensetin alaosa ja sitten taimensetin yläosa, niin eihän ne käy nyt toisiinsa tietenkään. Voi. Mut joo, tänään on päivä uusi. Eilen olisi ollut parempi sää, mutta kahtotaan. Löydetäänkö sieltä yhtään affenta. Mennä sitten tuohon alas, jos sattuu, että siellä jotain elämää on. Ei nyt ainakaan ekalla heitolla. Mutta kyllä toisella pitäisi tulla jo. Niinpä niin. Taida olla nyt affenta paikalla. Ei. Mikä siellä lotisee? Mitään ei näe. Ääni vaan taas tältä puolella. Niitä nyt jossain oltava. Niinhän sitä luulisi. No niin, siinä kävi jo tökkäsemässä. No niin, siinä taas. No niin, irti. Siinä oli joku. Niin, siinä oli taas. Siinä oli tärppiä. Ei vaan tarttuna. Ei vielä päästä arvomaan. Mutta ei mitään, palataan. Jos palataan. No, siinä täräytti. Otetaan nyt kunnolla. No niin. Ei! Ja sekin pääs karkuun. Siellä oli jo arvonta affenkin. Voi. Ei näin. Mutta ei mitään, palataan. No niin, siinä oli taas hetken aikaa kiinni. Ravisteli itsensä irti. Ei vieläkään päästä arvontaa hommiin. No niin, joko nytte? Siinä oli taas useampi tärppi. Sieltä otti kaifari. Ei ole iso, mutta sehän oli, että jos saadaan affeni arvontaa. Mut joo, siinä on parvi, niin kokeillaan, onko siinä yhtä ruokakalan kokosta. Jaha, se onkin hauki. No niin, hauki. Kyllä siinä kävi aikaisemmin priterppiäkin, mutta puriko siimaa? Ei onneksi. Mutta joo, jatketaan yrittämistä. Siinä oli joku
isompi kala tuossa. Tuli aaltoko heti. Hauki luultavasti. Toivottavasti ei lähtenyt perään. Joku isompi kaivari siinä pyörähti. Olisiko ollut kuha? No ei varmaan. Minun tuurilla täältä mitään kuhaa tule. No niin, sieltä otti, mutta arvatka vaan mikä tämä on. Liian iso affeneksi. Mikä hauki. Ai ai ai. Ei näin. Kohta on kikin menetys. Hyvän kokoinen hauki on kyllä. Tästä ei kyllä päästä mistään sitä ottamaan. Tämä oli se aallontekijä, mikä siellä aikaisemmin oli. Voi voi. Mut semmonen siellä. Kohta käy huonosti. Eikö päästä? Ei päästä, ei. Palataan, jos jostain päästään. Niin, päästiä. Vähän hankala. Mikäs tätä on selkeä? Puukottanut tätä haukikaifaria. Mutta joo, semmonen. No, ei se niin iso ollut, vaikka näytti tuota ylhäältä. Mutta joo. Voi voi. Semmonen. No, kerettiin ennen kuin toi vene tuli. Mutta joo, käydään vielä yksi paikka katsomassa, niin jatketaan sitten. Todiin, eli Salmelan koskelle tultiin. Voi voi. Onpas täällä vesi korkealla. Katsotaan. Olisiko täällä affenta missä? Luultavasti vaan aukea. Mikä siellä on? Mikähän kala tuoli? Äkkiä, hopi. Heitto kohteeseen, niin katsotaan ottaako. No ei varmaan ota, liekö ollut kirje? Se oli kivi ja tämäkin on kivi. No niin. Ei näin, palataan tovin päästä. Virta loppuu heti. No niin, sinnehän se jäi pohjaan. Mut joo, kokeillaan taas tota louhea. Eikö ole affenia? Jotain pikkukaloja siellä on. Mutta joo, mennään nyt siihen arvontatuotteen pariin, niin palataan sen jälkeen sitten. Joo, niin. Eli laitetaan tuosta tommonen jasumestari, virvelisetti, arvontaan. Mitäs siinä nyt tietoja oli tuosta noin? Voitte itse lukea vavan pituus 180 senttiä ja viehesuositus 3-15 grammaan ja kuitusiimahan siinä on valmiina kelalla. 0-14. Mut joo, tuommoinen affensetti. Ja laadukka olone on ja ite kivittää kyllä tämmönen hommata tuossa. Kuhan kerkevää. Ja ruppee se affe vähän paremmin syömään. Ja nyt oli vähän huono reissu. Mutta joo. Mut semmonen. Eikä siinä vielä kaikki. Kun osallistut 5 minuutin sisään, niin laitetaan siihen vielä
Jike. Tuommoinen jikirasia. Eli Jasu Ukko, jike. Siinä on 4 eri väriä ja sitten on jikipäitä. Niin. Tuommoinen setti. Eli laitahan kommenttikenttä. Miksi juuri sinä haluat tämän setin? Tai sitten vaan, että osallistu tai jotain. Mutta kommentilla osallistu. Semmonen setti siitä sitten, eikä siitä sen enempää. Arvotan tässä, kunhan arvotan. Katsotaan milloin. Varmaan tuossa. Kuulvaihteessa. Mut joo, ei siitä mitään. Palataan videon pariin. No niin, siitä semmonen setti laitetaan jakooni. Vain kanavan tilaajille, ei muille. Mutta ei siitä sen enempää. Koitetaan nyt tässä vielä heitellä sen aikaa, mitä virta riittää. Sitten se on pakko luovuttaa. Mutta ei taida tulla ruoka-affenta täältäkään. Tai kun perholla koittaa sitä kalaa, mikä tuolla oli. En tiedä, en täällä tänään jaksa. Tässä on käyty tosi runsaasti kyllä. Kirrekalassani. Ois välistä koittaa ihan affenta ja ensi viikolla tosiaan Nakkilan koskille koittamaan sitten vähän isompaa kalaa, josko sitä löytyisi. Sen näkee sitten. No, mikä siinä tekkäs? Joodi, ja virtahan sitä kamerasta loppu. En tiedä, muista, mitähän mä olin selittämässä. Blää, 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 jotain. Mut joo, ei ollut vielä affen purulla. Sitähän mä olin sanomassa, että pitää kelluntarinkalla lähteä sitten ei tuulisi niin paljon niin tonne jonnekin merelle, jokisuulle tai johonkin koittamaan. Mut ei siitä sen enempää. Tuolla kävi taas pari kertaa, niin kalaa pintomassa tuolla rannan tuntumassa. Luultavasti kirjolohi se on, että tulkohan joku narraamaan se sieltä poikki. Ei se pakko ole. Mut joo, ei mitään. Palaillaan taas seuraavan videon merkissä. Tässä jonain kauniina päivänä. Että näihin kuviin ja tunnelmiin. Ja kännykkä taas tekee jotain tarkennuksia. Mut ei siitä sen enempää. Se on moro!